ylhäällä. Kunnolla vaan ylhäällä. Vaikin kädet ylhäällä. Pinssi kuttaa jäljellä! Jepa! Oi! Kumaa!
minuuttia jäljellä. Hyvin menee. Aki, muista hengittää. Jukka, liikku! Älä mene niin syvälle, älä mene niin syvälle sinne! Töitä, Jukka! Älä mene niin syvälle, ota pystyssä taas! Töitä, Jukka! Stop! Pysykää paikallaan. Ota kiinni sinne. Aki, muista hengittää. Voi! Töitä, Jukka! 25 jäljellä! 20 sekuntia jäljellä! Päällä töitä taas! Päällä töitä kaikki! Nyt vaan peli, kaikki pois vaan siellä! 20 sekuntia jäljellä! Pois! Tee töitä vaan! Se vaan passaa siin päällä nyt! Päällä töitä nyt! Nyt pitää tehdä jotain! Aki, tää on sun matsi! Anna olla siinä! Töitä! Töitä! Stop! Ylös!